Hyppäs heti tuohon trailersiin. Saada homma aluille. Asekki olisi ollut ihan ok saada. Joku oikea ase mielellään. Jaha. Jää sinne. Tähän meni hienosti. Kuvittelin, että se oli noin pakenemassa toi yksi, mutta ei se ollutkaan. Mihin se jäi? No niin, sehän meni kivasti. No worries. Ei tainnut odottaa tuota pumpkin launcheria. On kyllä hidas ladata loppupeleistä toi. Oliks täällä joku? Näköjään. Liisana roketteja. Ei. Ei vieläkään. Sitten olisi kiva saada jotain, millä liikkuu kanssa. En tiedä. Joo, mennään tällä kokeillaan. Se on vähän huono kauas. Ei vieläkään liikettä. Oliks tää vielä luutettu? On. Harmi. Kai se täytyy sit vaan mennä ilman. Tuossa on sininen arkku. Pitäis melkein käydä hakemassa se. Okei. Tuo juoksee joku, mä näen sen. Aloitan. Oi. Jos pyytää, niin voi saadakin. Aika näytti. Tää ei kyllä ammu kovin hyvin kauasta. Toi olikin aika jännä toi. Alright, jääks niiltä mahdollisesti ammuksia tähän? Se voisi olla ihan ok. Lisää pädejä, nice. Tekis mieli. Ei. Kokeillaan tällä. Todennäköisesti kuolen tähän, mutta koja tuplaa. Tupla liikettä, missä ne ampuu? Tässä.
Ammun ohi se roketilla. Mä veikkaan, että mä haluan laittaa tänne ensin. Kokeilla uusiksi. Aha, missä se tuli? No, katsotaan, se tulee perässä. Okei. Nyt on kuolema aika lähellä. Ei pitäisi varmaan yhtään. Nyt se on siinä. Jep. No, yritetään. Ei me laskeudu. Toi voisi olla aika ok tuo toi droppi. Oliks tossa haulikko? Näinkö mä väärin? Ei tätä. Ei tota. Ihan mitä vaan muuta, mutta ei sitä. Kiva. Se droppi taidettiin viedä, joo. Ja kun tuolla olisi toi vielä. Tää on kyllä vähän nihkeä, mä haulikkoon, katsotaan mitä käy. Tosta tulisi. No, ei tääkään huono. Sillä oli vähän laskeutumissuojaa niin sanotusti. Mennään mitä tossa? Hämmäri. Ei, mä tykkään nyt tosta. Joo, mennään näillä. Mitä sinne meni? Puska. The bush. Oi oi. Luulisin, että joku noista osuisi. Ihan oikeesti. Ei oo todellista. Ei oo todellista. No, tuli assisti. Ainakin se kuoli. Sekin on ok tulos. Siinä oli jalat jossain. Mistä? Oliks tuolla jotain järkevää? Ihan varmaan tulee luuteille. Come on. Ei se nyt noin paljon voi suojella laskeutujaa. Ei ne muakaan suojella, kun mä laskeudun. Come on, yksi vielä. Ei! Close, no cigar. Pitäisikö mennä sen perään? Mihin se meni? Tuo tulee ainakin mun perään, niin mennään me tuon toisen perään sitten. Ai se kuoli jo. Laskeutuu puuhun melko varmaan voisi olettaa. Ei. Okei, silloin on hyvä olla siellä. Tekis mieli toikin ottaa, mutta ei viitti. Eiks meillä ole lisää ammuksia missään? Ei mennä sinne sittenkään. Huono spotti luutata tällä hetkellä.
Miten se ei tohon vielä kuollut? Mitä ihmettä mä teen? Tää varastaa snipuu. Aika kivoja aseita. No mä vedän näillä siltä. Mä oon nyt päättänyt sen kuitenkin. Tuolla oikealla menee jengi. Missä muualla? Tuolla. Mitäs tän hoitais? Missä sä oot? Avaa se droppi, avaa. Ei tuolla mene. Ai toi sais. No hetkeksi muualle. Toimii. Missäs toi menee? Silloin se hyperboostin täytyy vähän varoa. Puskas. Täällä on vielä muitakin. Ajattelin, että jos se olisi 2v2. Missä nämä kaverit painaa menee nyt? Tulee täältä perästäkin. Miten tää ei voi osua? Pitäis olla melkein vähän kusessa nyt, koska siellä on yksi tuolla selässä. Hei, miksei ne tappele keskenään? Tässä oli joku toinenkin. Aika lähellä! Ei oo todellista. Miksi ne ei tapellut keskenään siinä yhdessä kohtaa? No, tietysti mä haluan selviytyä. Hieno peli. Siltikin. Kiitos kun katsoitte. Nyt kertaa.